Isoisällä oli puuauto aikoinaan jo 5-60-luvulla. Siihen aikaan käsin tehtiin kuormia ennen kuin tuli niitä joutsalaisia. Puuajo astui kuvioihin uudestaan isän toimesta 93 vuonna. Ja itse olin armeijassa 95 vuonna ja sieltä saavuttua aloitin heti puuautourani siinä saman tien. Ja sitä nyt on jatkunut tässä 30 vuotta yhtäjaksoisesti. Muistan, että isä oli hankkinut sisumerkkisen kuorma-auton 445 Select E-sisu. Siinä oli 10 000 kilometriä oli mittarissa, vähän reilu, muistan vielä kun armeijasta kotiuduin ja sen jälkeen sillä aloin uraa taittamaan ja kerkesin sillä liki 550 kilometriä ajaa ennen kuin sitten tuli seuraava auto alle ja seuraava olikin sitten Volvo merkkinen. Siitäkin selvittiin, vaikka Volvolla ajettiin. No se oli, kun Jarkko tuli armeijasta, niin kyllähän sillä oli koko ajan kiire töihin silloin, että se oli se työ oli prioriteetti numero 1, mutta onneksi on itsekin tottunut kotipuolelta sitä sitten, että silloin kun töitä on, niin sitä tehdään, että sillä lailla ei ollut vaikea omaksua sitä ajatusta. Ja hän on semmoinen kovapäinen tyyppi, että kun hän menee, niin hän menee ja siihen on saanut vaan tottua tässä elämän varrella, että määrätietoinen tyyppi, hienosti on pärjännyt. Papin Vihkisaarnassa pappi sanoi, että sullahan on ammatiltaan puuautoilija ja se on hyvää hommaa. Niin se täytyy uskoa, kun se on kirkossa kuulutettu. Se on tullut papin suusta, niin siellä on uskoa tulevaisuuteen tällä alalla. No täällähän vaihtelee aika paljonkin nämä maastot, että on paljon suovaltaista ja semmoista pehmeää ja sitten on mäntykankaita ja sorakankaita. Että löytyy kaikenlaista ja niin kuin tälläkin tiepätkällä huomaa, niin ei tämä nyt ihan tasasta joka paikassa ole tämä maasto, että kyllä täälläkin mäkiä löytyy. Eli meillähän oli sora-autoja vielä silloin alkuaikoina ihan tonne liki 2000 vuoteen asti. Taisi olla 2000 vuonna, kun luovuttiin sora-autoilusta. Ja meillä oli 96 vuodesta asti 2000 vuoteen asti oltiin tuolla Porvoossa Lohjaruuduksen murskalle syöttämässä sitä murskaa sora-autoilla. Siellä meillä oli 3 autoa oli niin kuin vakituissa ajossa. Se siinä pyöri 4 vuotta siellä se homma puuajo-ohella. Ja sitten kun se loppui sieltä se homma, niin sitten jäi oikeastaan enää puuautoilu. Ja isä meillä oli jo siinä vaiheessa useampia puuautoja, että Venäjältä ruvettiin Kostamuksesta ajamaan puita Suomeen ja vietiin Ruotsiin asti ja jonkun verran tuli niin sanottua polttokeloa, semmoista lahoutunutta puuta tuli tänne voimalaitoksille Pietarsaarta myöten, että sitä jatkui tuonne 2006 vuoteen asti ennen kuin siellä se tullihomma sitten meni niin hankalaksi, että päätettiin luopua siitä. Varmaan suuri haaste yrityksen historia-aikana oli se vuosi silloin, kun Venäjän ajo lopetettiin ja se oli oikeastaan pakko lopettaa, että se oli selvä, että se ei voi jatkua enää. Ja sitten kun sieltä autot otettiin pois, niin oltiin vähän niin kuin tyhjän päällä täällä, että siinä oli kipuilua se yksi vuosi, vähän reilukin. Siinä jouttiin myymäänkin välillä pari yhdistelmää pois sitten ja käytiin Ruotsissa ajamassa myrskypuita silloin. Gudrun myrsky taisi olla 2005, jos en väärin muista. Ja me oltiin sitten niissä jälkimainingeissa siellä vielä siivoamassa vuonna 2006 silloin kesällä. Ja sieltä kun tultiin Ruotsista sitten pois, niin sitten myytiin yksi melko uusi yhdistelmä pois. Ja se on varmaan ollut se taloudellisesti ja henkisesti haastavin paikka tällä erää. Vihreä väri on tullut kuviin jo silloin, kun sillä ensimmäisellä autolla ajettiin, niin se oli jo tehtaalta tullessa vihreä sisu, mutta se ei oikein sitten omaan silmään ottanut oikein mielekkäälle se väri ja sitten tuo seuraava auto valittiin omaa väri sille ja se löytyi ihan väriliikkeestä värikarttaa pläräämällä, niin sieltä löytyi sitten mieleinen väri. Ja siihen aikaan meillä oli töissä vielä entinen maalari, nyt jo edes mennyt Ahti Norjavaara, niin hän sitten maalaili meille noita autoja täällä meidän omassa hallissa.
Eli ensimmäinen tähän firman nykyiseen väriin maalattu auto maalattiin 2000 vuonna täällä omassa hallissa. Homma jatkui sillä lailla siitä, että aikaisemmin oli ajettu metsänhoitoyhdistykselle täällä kotimaassa tätä puuta. Ja edellisenä vuonna oli tullut jo kysely tuolta Metsä Groupin puolelta, entiseltä Metsäliitolta, että tarvittaisiin autoja tälle alueelle. Ja silloin en vielä ollut valmis siihen lähtemään. Meillä oli hommaa sen verran paljon, että tuntui, että ei tarvitse lisätöitä. Mutta sitten 2007 vuonna solmittiin Metsä Groupin kanssa ajosopimus ja sitä on kestänyt ihan näihin päiviin asti. Että nyt yhteensä tuleeko nyt 18 vuotta sitten täyteen Metsä Groupissa. 2008 vuonna kuvioon astui Junnikkalan saha ja sitä alettiin urakoimaan sitten. Niillä laajeni osto-alue tähän ruotsinkieliselle rannikolle, niin alettiin ajamaan siellä sitten Q-tiimin kautta Junnikkalan sahaa ja niitä sitten on ajettu ihan 17 vuotta kaikistaan nyt, että nyt siellä muutoksen tuulet puhaltaa, että saha on myyty tällä hetkellä Stora Ensolle ja siellä on sitten muutoksia luvassa. 2010 vuonna tilaajan toimesta vaatimuksesta astui mukaan tämä laatujärjestelmien tekeminen ja sitä on sitten tehty siitä 2010 vuodesta lähtien ihan näihin päiviin. Ja ehkä vasta niin kuin sanotaan nyt, että viimeisen 7-8 vuoden aikana siihen on alettu oikein syventymään enemmän ja ruvettu näkemään ne hyödyt siitä yritykselle, mitä se tarkoittaa se laatutyö siinä, että pystytään jollakin lailla seuraamaan sitä omaa laatua ja saadaan se laatutietoisuus myös sinne kuljettajille ja yrityksen kaikki toimintaperiaatteet pysyy sitten vuodesta toiseen samanlaisena ja pyritään niitä kehittämään tietysti koko ajan. Sitten kierrokset pois ja autosammuksiin ja kuormaa köyttämään. Tätäkin on koitettu meillä jumpata ja tästä on saatu vähän säästöjä aikaiseksi, kun vältetään turhaa joutokäyntiä ja kai siinä vähän se maailmakin pelastuu samalla. No se laatutyön ja sertifioinnin kautta tärkeimpänä on mun mielestä tullut se työturvallisuus ja siihen huomion kiinnittäminen. Että toki se nyt varmaan olisi tullut ilman sitä laatujärjestelmääkin, mutta se auttaa työkaluna siinä, että sieltä löytyy ne oikeanlaiset palikat sitten kouluttaa työntekijät siihen turvallisiin työtapoihin ja taloudelliseen ajotapaan ja niin poispäin. Meille sattui semmoinen hyvä mahdollisuus silloin 2017 vuonna. Päästiin testaamaan Scanian tätä uusinta Next Gen-mallia ja ajettiin sitä testiautoa siinä ja kirjattiin kaikki polttoaineen kulutukset siitä ja öljyn kulutukset ja kehitettiin sitä tuotetta oman näkemyksen mukaan puuautoiluun sopivaksi. Se oli ensimmäinen 4-akselinen Next Gen Scania, mitä Suomeen tuli, niin oli sitten meillä. Se oli mielenkiintoinen testiaika kyllä se. Näyttelyssä innostuttiin käymään jostain syystä 2008 vuonna ja Power Truck Showsta se alkoi ja sitten on kierretty vuosien varrella tässä nämä samaiset näyttelyt melkein vuodesta toiseen. Ja sitten oikeastaan vasta 2019 vuonna mä päätin sitten, että kerran elämässään rakennetaan semmonen vähän näyttävämpi auto, jolla kokeillaan kilpailla oikein. Cobran halusin auton teemaksi ja Simon Alsved sen suunnitteli ja toteutti alusta loppuun asti. No sillä tulikin sitten aika hyvin menestystä, että sillä voitettiin Power Truck Show ja käytiin tuolla Tallinn Truck Showssa ja Ruotsissa kierrettiin Ramseilet ja Nordic Trophyssa oltiin ja niissäkin menestyttiin. Että oikeastaan kaikki pokaalit ja
mitä on tullut tässä huoneessa on, niin ne on tullut sitten sillä samaisella autolla. Että se oli mulle ainakin semmoinen kerran elämässä juttu, että nyt mennään ihan tavallisilla sitten. Meillä on kyllä sitoutunut henkilökunta tuossa, jotka on töissä, että niitä on kaiken kaikkiaan 9 henkeä plus minä sitten mukana tuossa. Että... No niin, Emil, saat painaa kaali. Tässä 3 vuoden takaa päätettiin, että joka vuosi käydään kehityskeskustelu kuskien kanssa ja halutaan pitää heistä huolta ja ollaan kiinnostuneita heistäkin, että he viihtyy meillä, koska kyllähän se on, että hyvät työntekijät haluaa pitää mielellään talossa ja se sitten yleensä nämä kehityskeskustelut sitten johtaa yhteispalaveriin ja mennään toivomusten perusteella eteenpäin, että se ei ole vaan sitä, että me keksitään ja ne tekee, vaan yhteistuumiin sitten yritetään saada semmoinen nieluisa konsepti. Pisimmät työsuhteet on ollut nyt 15 vuotta ja useammalla taitaa olla 4-5, jolla on jo yli 10 vuotta täynnä kanssa. Itse olen ollut siinä hyvässä asemassa, että olen saanut pitää samoja miehiä talossa näinkin pitkään. Panostamme myös työntekijöiden hyvinvointiin muun muassa pyöräedulla, hierontaedulla, laajennetulla työterveyshuollolla sekä vapaa-ajan tapaturmavakuutuksilla. No, mä arvostan sitä just, että kun täällä on jotain, niin ei tarvitse miettiä sitä, että voiko Jarkolle soittaa. Sehän on vaan soiton päästä, niin hommat selviää. Ja ei tarvitse pelkää, että olisi pahalla päällä tai mitään. Poika on nyt 16 ikäinen ja tuolla se härii pihalla nyt oman härvellisen kanssa. Ja justi on saanut opiskelupaikan logistiikka-alan opintoihin, että en tiedä, jostain sille tuli kipinä sitten lähteä tälle samalle tielle, että kaipa se on puisella neulalla piikitetty neuvolassa aikanaan. Kuskiporukka haluaa onnitella 30-vuotiasta tsemppiä tulevaisuuteen.